Mä halusin löytää kaikkea oudoimman futiskentä ikinä ja mä lähdin Malmööseen. Päivä, se on Svinkipä täällä, terve. Tänään ollaan sit ehkä oudommalla futiskentällä, mitä mä oon koskaan pelannut, kuvaamassa video. Tällä hetkellä me ollaan Malmössä, Ruotsissa. Ja no, mennään pidemmittä puhetta suoraan videoon. Planen on Ruotsissa Malmössä sijaitseva futiskenttä, joka ei ole tasainen. Se on luonut taiteilija nimeltään Johan Fernerström. Ja tämä taiteilija sanoi, että elämä ei ole aina reilua kaikille. Samalla tavalla tässä kentällä kaikki ei ole reilua kaikille. Pallo pomppii minne sattuu ja koska tietää, mitä seuraavaksi tapahtuu. Ideana on myös tässä kentässä, että neuvottavasti hyvien ja huonojen futispelaajien tasoa. Hyvätkin pelaat ja tiedän, että miten tuo kenttä käyttäytyy ja se on vähän niin kuin tasassa kaikille. Ja tämän kentän rakentaminen on maksanut 450 000 euroa, eli 4,5 miljoonaa kruunua. Ja tämä on ensimmäinen epätasainen kenttä.